Tervetuloa uuden kuukausikatsauksen pariin. Ja nythän me käsitellään tietysti maaliskuuta 2024. Ja heti alkuun täytyy mainita, että se oli ehdottomasti tähän asti kanavan paras ja menestyksekkäin kuukausi. Ja sanotaan, että pahoin pelkään, että toista vastaavaa ei ihan hetkeä ole odotettavissa, mutta toki toivon, että teitä katsojia ja uusia tilaajia ja muita tulee jatkossakin hyvää vauhtia. Mutta sen pitemmittä puheitta tähän väliin tunnari ja sitten katsotaan itse tilastot. No niin, ja taas tuttuun tapaan nämä näkimet päähän, jotta mä näen mitä mulla täällä näytöllä on. Elikkä maaliskuussa 24 mä julkaisin 9 videoa ja 2 shortsia. Elikkä aika paljon tuli julkaistua. Ja se oli, niin kuin jo tuossa mainitsin, niin uusi katseluennätys tälle mun kanavalle ja se oli sitä kirkkaasti. Kohta siitä lisää. Elikkä tässä kanavaa on katsottu maaliskuun aikana 133 000 kertaa. Kiitos te. Se on aivan huikea määrä. Mä en olisi ikinä voinut kuvitella, että mistään syystä tulee tommoista katselumäärää tälle kanavalle. Ja noista katsojista suurin osa oli uusia katsojia, mikä tietysti on ihan ymmärrettävää, koska katsojamäärä oli aivan eri luokkaa kuin koskaan ennen. 91% oli uusia ja 9% oli palaavia. Ja pääasiassa, yllätys yllätys, katsottiin maaliskuun aikana julkaistuja videoita. Ja te olitte todella aktiivisia taas nyt oikein 2 peukulla. Tykkäyksiä videot sai kaiken kaikkiaan 2674 kappaletta. Jakoja tehtiin 329 kappaletta ja kommentteja tuli 309. Huikeeta, kiitos. Ja mennään sitten vähän tarkemmin noihin katselukertoihin. Eli toi valtava piikki tulee siitä, kun mä julkaisin silloin itse asiassa edellisessä kuukausikatsauksessa, kun kysyin teiltä, että julkaisenko, kun on yksi mielenkiintoinen autojuttu, niin siitä videon ja sitten tuli kommentteja, että julkaisen vaan. Eli tämä on teidän ansiota joka tavalla, myöskin sillä tavalla, että kyseinen video tuli julkaistua. Niin sitten mä julkaisin maaliskuun, oliko 7.8. päivä, mielenkiintoinen keissi osa 1, olen petoksen uhri videon. Ja tämä video mä tiesin jo tehdessäni, toki varsinkin kun otsikoin sen tollain vähän likkihakuisesti ja kärkkäästi, ja myös se pikkukuva on hieman sellainen, niin tiesin, että se saattaa herättää kiinnostusta, mutta mun olettama oli, että kanavan kokoon ajatellen, niin jos siihen katsoo 1000 tai 2000 ihmistä, niin silloin se on ollut aiheellista julkaista, koska sen videon aihehan on hyvin tärkeä. Niin sen takia ajattelin, että julkaisenpa sen nyt, vaikkei se varsinaisesti kanavan sisältöön ja tuohon perussisältöön kuulukaan. Mutta pelkästään sitä videoa katsottiin maaliskuussa yli 108 000 kertaa.
Aivan huikeeta, aivan huikeeta. Ja mä julkaisin siihen sarjaan myös kakkososan, eli mielenkiintoinen keissi osa 2, sitten 3 viikkoa myöhemmin. Ja sekin on saanut jo yli 11 000 katselukertaa. Ja jos oot kattonut osan 2, niin siellä mainitsenkin, että tässä on paljon suuremmasta jutusta kysymys kuin mitä mä osasin olettaa. Noin kaiken kaikkiaan ja siihen liittyen, niin kuin siinä kakkososassa sanoin, niin tulee joskus myöhemmin erittäin tärkeitä infoa kuluttajille liittyen autokauppaan. Mutta sitä infoa en minä varsinaisesti sisältöä siihen tuota, vaikka sen esille tuonkin, että sitä sisältöä tekee parhaillaan ja tässä tulevien kuukausien aikana minua viisaammat ihmiset. Onneksi heitä on paljon. Joo, se oli vitsi, osua se loppu. Mut joo, eli tää oli syy tähän huikeeseen pomppuun katselukerroissa. Ja samaisen video aiheutti huikean pompun myös katseluaikaan. Eli lähes 20 000 tuntia ihmiset on käyttänyt sen mielenkiintoinen keissi osa 1 katseluun. Ja kanavan kokonaiskatselumäärä oli maaliskuussa 21 573 tuntia. Se on ihan järjetöntä. Niin kuin tuosta kuvasta näette, niin noin 5 muun kuukauden palkit, hyvä kun niissä on edes sinistä verrattuna tuohon maaliskuun palkkiin. Tää on hienoa. Ja muutkin vanhemmatkin videot sai aika paljon katseluaikaa ja katselukertoja ton yhden videon siivittämänä, että se toi kanavalle liikennettä. Ja sitten tilaajiin. Tästä taas tää tuplapeukku. Nyt täytyy siirtää mun nauhaa tosta vähän. 1436 uutta tilaajaa tai tilaajamäärä kasvoi 1436 tilaajalla maaliskuun aikana. Ja mikä hienoa, niin toki se yksi video toi siitä hieman yli 1000 tilaajaa ja sitten reilu 100 tilaajaa tuli sitten sillä kakkososavideon aikana. Mutta että 300 tilaajaa on tullut katsellessa kanavan muita videoita, eli varsinaisen kanavan sisältöön tai kanavan aiheeseen kuuluvia videoita. Et hienoa, että tämän autoaiheen kautta ihmiset on löytänyt sitten muunkin sisällön ja ilmeisesti tykänneet siitä, kun ovat pistäneet kanavia tilaukseen. Katsotaan nyt tähän väliin yksi asia täältä, jos tämä nyt toimii tämä mun laite. Niin katsotaan mikä on toi tilaajamäärä juuri nyt. Muutama näin tänäänkin tullut lisää, että 1933 tilaajaa on tällä hetkellä. Se on aivan huikeeta se. Ja mä oon saanut muutaman kysymyksen, että nyt kun noita tilaajia on tullut, niin meinaanko kaupallistaa kanavan? No joo, kyllä meinaan, tai itse asiassa en, koska mä oon sen jo tehnyt. Elikkä YouTubellahan on se, että pitää olla vähintään 4000 tuntia viimeisen 365 päivän aikana katselutunteja. Siinä on jotain rajauksia, mitä se ei huomioisi siihen, mutta 4000 tuntia. Ja sitten pitää kanavalla olla vähintään se 1000 tilaajaa. No mä en kaupallistanut kanavaa heti, kun nämä rajat täytty, vaan juttelin yhden ystävän kanssa, joka myös tekee YouTubea, terve vaan Korpipilotti, niin
kysyin häneltä, että onko hän kaupallistanut tai näin poispäin. Ja hänen mielipide oli kaupallistamiseen se, että toki, että koska joka tapauksessa YouTube näyttää ne mainokset siellä videoiden edessä ja lopussa ja välissäkin välillä, niin miksei niitä muutamia senttejä, mitä siitä voi saada, niin sitten ota sieltä pois, koska mehän se sisältö kuitenkin sinne tehdään, eikä se Google ja YouTube. Mutta joo, vastaus näille olen kaupallistanut ja seuraavaksi sitten siitä. Elikkä YouTube Studiohan antaa tämmöisen arvion tuloista. Näkyy tuossa. Ja koska haluan olla avoin tämän kanavan suhteen, senhän tekemään näitä kuukausijulkaisuja teen, että avoimesti kerron, millaista tämä mun YouTube-toiminta on. Niin tuossa nyt sitten näkyy, että maaliskuun tulot on 195 €. Tämä on arvio, mä en tiedä, koska ei ole ennen ollut noita tuloja, niin en tiedä minkä verran toi arvio sitten heittää siitä lopullisesta. Mutta on se varmaan aika lähelle oikeeta. Ja tähän täytyy heti sanoa, että toki mä ymmärrän sen, että kun tää on ton yhden jättimenestysvideon ansiota, että pelkästään siitä on tullut se lähes 160 € ja parikymppiä vielä siitä kakkososasta, niin toki mä tajun, että tämähän ei ole kanavan tulevaisuus ja kanavan tilanne joka kuukausi, vaan eiköhän se peruskuukaudet pyöri siellä 10 tai 2, mitä toi YouTube mulle sitten maksaa. Tai no sitäkään ei maksa kuukausittain, vaan pitää yli 70 € olla tuloja aina kertynyt edellisen maksukerran jälkeen, jotta ne sen maksaa. Mutta kuitenkin niin joitakin senttosia sieltä tulee. Mutta että ne tulot on kuitenkin sen verran pieniä, että enemmän tähän YouTuben tekemiseen menee sitä rahaa kuin mitä sieltä tulee. Mutta toisaalta mä retkeilen ja käyn noissa kohteissa, mitä mä kuvaan, niin oman mielenkiintoni takia, en videoiden takia. Toki niillä on myös siihen mielenkiintoon lisäävä vaikutus. Mut joo, loppuyhteenvetona mä en voi olla muuta kuin ihan järjettömän kiitollinen teille kaikille siitä, että ootte katsonut näitä videoita ja kaikille tilaajille ootte sitten tullut nyt maaliskuun aikana tai aikaisemmin, niin teille oikein erittäin iso kiitos. Ja toivottavasti teitä tulee jatkossa lisää ja toivottavasti jaksatte katsoa kaikkea kanavan sisältöä ja muistakaa myös, jos suinkin viitsitte, niin painaa sitä peukkua ja pistää kommentteja. Niitä kommentteja on ensinnäkin todella miellyttävä lukea ja niihin on ainakin tarkoitus kaikkiin vastata. Toivottavasti olen jokaiselle vastannut. Ja jokaisen ilman muuta ainakin luen, vaikka joku jäisi vastaamatta. Mutta kaikilla kommenteilla, tykkäyksillä, jaoilla ja kaikilla tällaisilla on myöskin se hyvä puoli, että sitten YouTube aina helpommin suosittelee ja tuo esille tätä kanavaa ja näitä mun videoita. Että siitä iso kiitos. Vielä kerran on varmaan kiittänyt nyt 10 kertoja tämän videon aikana, mutta kun on niin kiitollinen tästä, niin ei voi mitään. Ja vielä pyyntö, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäpä tilaukseen. Ja itse asiassa keskiviikkoisin tietysti tulee taas perinteisiä kanavavideoita ja on tulossa tuohon mielenkiintoinen keissiin lisää videoita ja sitten tulee se, mistä tässä mainitsinkin, se kuluttajainfovideo joskus. Se tulee todennäköisesti vasta monen kuukauden kuluttua. Ja koska on pyydetty tekemään muunkinlaista sisältöä tuosta mun nykyisestä kulkupelistä, niin sitäkin tulee jossakin vaiheessa, mutta en lupaa koska. Mut nähdään seuraavan videon parissa ja taas kuukauden päästä uusi kuukausikatsaus. Se on moro!